Sehänpäs yksi juttu vielä tässä. Aamulla tänne tullessa, niin Jänö Jussi oli runnut tielle Jänö Jussi. Laitetaan Jänö Jussi siitä ja otetaan tota vähän nartsua mukka ja kamera on mulla tuossa ja käyn vähän Jänö Jussi viemässä tuonne. Katsotaan tullako siihen kettään. Kahtelemaan sitä. Arvita otetaan pois tietä nukkumasta perhana. Ei nyt tiellä ole hyvää paikka maata. Nallettaa se. Vähän viimeisen tänne vähän syrjempään. Ei nyt hyvin syrjää, mutta vähän. Sitten kyllä minä tämän suo myötäillä vähän tänne. Ei uskota traktoria kyllä tänne tuohon. Olisi aika syvällä. Ensimmäiset olisi mennä tuonne toiseen suuntaan sen vielä, mutta kehittuttiin mä rupesin. Mä en tätä löytäisi jonkun hyvän puuhun. Mennä käymään se. Riipustaa ei sinne. Tuolla on tuo. Mä sen tuo. Joo. Jos mä sen siihen saas. Ehkä tähän tulee tämmönen lenkki. Mitenhän tähän vielä tämmönen lenkki ja pistetään Jänö Jussi siitä rillästi ja perhana. Rillis, minä sen tuonne nostan nyt. Olisiko teillä mitään semmoista? Kestäkö? Kato ottaa, ketteä siinä tullaan käymään. Tässä ei oo vaan mulla tuo vähän liian lähellä.
olisikohan tämä riittävä. Tämä on hyvä. Tää on enemmän kuin hyvä. Tätä ottaa. Täällä aku oti aamulla. Valo sytty. Kohta ruppee puhelin sanomaan piuuuum. Kortomeera päälle. Nyt se mulla puhelin. Reolinkki. Riista ykkönen. Live-yhteys. Naps. Aiku vieressä on. Ihan keskellä kuppa. No niin, eikö näytä hyvältä? Ei sieltä päästä tuo. Hyvältä näin. Niin. Pistä tähän täältä pitkät valot pyjää. Nähdään kulukke. Tässä on tota ilvespyörinen ja mahma on pyörinen ja onhan se kettukki. Niin tota, katsotaan, kenetkin mä suon siihen kameraan tulee. Ei oo vielä saukko tullut. Viime talven on saukko tässä kaavannossa. Saukko perhana oli siinä. Ei oo tullut vielä. Näkyy ne saukon jälkiä.
kamera virittyni siihen, että olisin sana kuvotettu, sitten että ei, se antaa tunasi. Muutaman kerran mä sen näen tässä mehteen, kun olin tulossa. Näin siinä sen lutran tuossa. Lutraromassa. Ei oo vielä. Lutra, joo. Siinä se hiasen höyrästi ottaa kuljettajansa. Höyrästi. Siinä joku... Tuossakin oli joku tarperi. Mikään. Siinä oli joku. On se komme, vaan tämmönen.